ai pekää, mutta isi, kun isi laittaa tomas. Tämä on kaala. Kaala. Sano vähän. Elke. Sano vähän. Yes, this potato seed is kaala. Kaala. Puhu, Elke on puhu. Mitä? Tänään mitä tekee? Today we planting potato. Tänään istutetaan peroni. Joo, man palang, man kasi tong ni, että joo, man kasi lai long ni la. Nya. Vela nan hau pe, yod man palang sai, yod man palang sai. Tong ni. Kaka minä kiri. Ja sitten sinä ota. En minä ota. Ota, se ei nyt vaan kato, jos se tuo pelko siirtyy nuo jollain tavalla. Jos se on niitä. Vela nan hanan, han lot tai. Oh, man kasi kok. Kasi kok. On nangin. Au, istu! Istu! Vai isä ja mennä ovat Aleksanterin kanssa. No niin. Istu. Voiko minä mennä sinne kattorin käyttöön? Saa. No niin. Joo. Kyllä. Sano jotain, Pe Alex. Subscribe. No niin. Isä.